Eli moikka moi taas kaikille, Sakke täällä ja tänään on maaliskuun 3. päivä. Ja tää päivä on varmaan... Mä ajattelin ensin, että tää päivä on tän kuun paras päivä. Koska mä oon tällainen nörtti. Tänään tulee aika monta asiaa, jota mä oon oottanut jo monta vuotta. Jotain 3 vuotta, jotain 5 vuotta. Mutta toisaalta mulla on tässä kuussa synttäritkin, joten sekin pelkästään voisi olla parempi päivä kuin tää. Mutta nyt mä en tiedä, onko tää ehkä päivä, jona tapahtui maailman suurin pettymys ikinä. Joo, vissiin tää vlogin kuvaaminen loppu tähän. Luna vei mun paikan, mä en voi mitään. Sori, eli joo, me nähdään taas ensi videossa. Se on... okei, ei sittenkään mitään. Tässä vaiheessa aika monet varmaan miettii, että pitääkö ensin kertoa hyvät uutiset vai huonot uutiset, jos tapahtuu hyvä juttu ja huono juttu. Niin mä nyt sitten aloitan niillä hyvillä. Eli ensimmäinen juttu, mikä teki 3. päivästä maaliskuussa muistettavana on se, että Ed Sheeran julkaisi uuden levyn. Just editoin videota, kello on siis jo yli 12 yöllä ja arvatkaa mitä mä huomasin. Se on julkaistu. Koko albumi. Se on Spotifyssa jo. Se siis Suomen aikaa 12 tuli. Nyt mun pitäisi vaan jotenkin olla kuuntelematta niitä nyt ja kuunnella niitä vasta huomenna. Ai että. Mä ajattelin, että se tulisi jotenkin niinku jenkkien tai niinku brittien aikaa keskiyöllä, mutta ilmeisesti se tulee vaan joka maassa sitten kun tulee 3.3. Okei, nyt on aamu, tai no on kello 12, nyt mä kuuntelen oikeesti se levy. Jos me nyt ihan rehellisiä ollaan, niin mä kuuntelin ehkä 4 niistä biiseistä jo silloin yöllä kun se levy tuli, mutta se kuulosti ihan hyvältä, mutta nyt mä kuuntelen sen samalla kun mä tein läksyjä. Siis... Niin, tässä on edelleenkin räppiä ja poppia ja kaikkia erilaisia genrejä. Jotain niinku kansanmusiikkia vaikka mitä sekoitettuna eri biiseihin. Ja sen takia se onkin mielenkiintoinen artisti, koska se... Jokainen biisi kuulostaa vähän erilaiselta. Inside a small town, I lost that state of mind. Learned to sing inside the Lord's house, but stopped the age of 9. I forget when I get awards now, the wave I had to ride. The paving stones I played upon the... Ed Sheeran on sellainen artisti, että mä aloin kuuntelemaan sitä ekan kerran ehkä yläasteella ja varmaan jos Red Hot Chili Peppersia ei lasketa, niin se on mun lempiartisti. Silti ei ole tullut nyt uutta levyä 3 vuoteen, koska se yleensä julkaisee 3 vuoden välein. Mä oon kuunnellut sen nyt pari kertaa läpi ja se on mun mielestä tosi sellainen... Siinä on paljon uusia juttuja, mutta silti siinä on se Ed Sheeran fiilis. Siinä on aika paljon biisejä just kaikista läheisistä, mitä sillä on aina ollut, mutta myös niinku sen suvun taustasta ja kaikista. Että kaikilla on varmasti Spotify, kuunnelkaa ihmeessä, koska Ed Sheeran on mun mielestä hyvää musaa. Jos sä et yleensä kuuntele poppia tai mies- ja kitaramusiikkia, niin katsii silti kokeilla, koska se on oikeesti hyvää musaa. Koska en mäkään kuuntele mitään muuta poppia kuin Ed Sheerania, mutta mä kuuntelen ehkä enemmän just kaikkea vähän erilaista massamusaa kuin sellaista. Okei, toi ei oo mitenkään massamusaa, mitä helvettiä, hyvin menee toi. Toinen hyvä juttu tänään oli se, että The Legend of Zelda Breath of the Wild julkaistiin Wii Ulle ja Nintendo Switchille. Ja totta kai mä olin innoissani. Mä oon ottanut uutta Zelda-peliä 5 vuotta, se on mun varmaan lempparipelisarja. Mä olin ennakkotilannut sen pelin paikasta, missä se yleensä tulee julkaisupäivänä. Kaikki oli hyvin. Mutta sitten tapahtui näin. Okei, mä ehkä tiedän, että sen pelin tulemiseen on vielä 3 päivää, mutta älkää huoliko. Mä en odota ikkunan luona. Enhän, ehkä. Joo, eli kello on nyt 8 illalla. Maaliskuun 3. päivä ja mä kävin hakemaan postin ja se peli ei tietenkään ollut siellä. Mä otin 2 tuntia ikkunan luona, se ei ollut vieläkään siellä. Eli se tulee vasta maanantaina 3 päivän päästä, hyvin meni tämäkin vlogi. Eli siis mä oon niinku 5 vuotta ottanut sitä peliä ja sitten se päättää just silloin myöhästyä postissa. Se on yleensä aina tullut julkaisupäivänä, kun mä oon tilannut tuolta nettikaupasta, paitsi tietysti nyt, kun olisi niinku ollut kaikista tärkeintä, että se tulee, mutta ei tietenkään. Mutta ainakin mulla on tää Edin levy, ehkä.
vähän silleen paskaa, että ne päätti julkaista ton pelin perjantaina, koska nyt kun se myöhästyi postissa, niin nyt se tulee maanantaina. Ja mulla on ensi viikon lukio ja mulla ei oo enää lomaa ensi viikolla. Tiistai. Ei tullut se peli. Sinne taas hyvä syy, miksi ei saa luottaa Suomen Postiin. Kiitos Suomen Posti. Eli 3.3. Kiva päivä ja paska päivä. Fuck you Hugo ja kaikki kenellä on se peli. Ei vaan. Okei, nyt vaikuttaa siltä, että mä saan rahat takaisin sieltä nettikaupasta, koska se on selvästi hävinnyt postissa. Ja mä käyn ostamassa sen vaan kaupasta huomenna niillä rahoilla, jotka mä saan takaisin. Eli mä saan sen pelin vihdoin, mutta joka tapauksessa on ollut nyt ihan sotku. Ei mennyt se päivä ihan nappiin se 3.3. Eli se peli ei tullut. Mutta tässä vaiheessa mä haluaisin puhua mun lyhytelokuvasta. Toivottavasti kaikki tietää, että mulla on Lokerot -niminen lyhytelokuva tulossa, joka ensimmäisen teaserin mä oon julkaissut jo tähän kanavalle. Mä oon kuvannut sitä nyt 3 päivää nyt hiihtoloman aikana, kun mulla on ollut aikaa, ja vaikuttaa siltä, että se saattaa jopa tulla tän kuun aikana. Mä oon nyt 3-4 mun kaverin kanssa tehnyt sitä lyhytelokuvaa. Toivottavasti kaikki katsoo sen, kun se tulee, koska siihen on mennyt paljon mun aikaa. Sen takia mulle ei kauheasti tullut mitään muutakaan. Miksi mä en mun käsiä tälleen, mikä mun vaiva. Mutta jos pidit tästä videosta tai tästä päivityksestä, että miten menee lyhytelokuvan kanssa ja miten menee pelitilauksien kanssa, aika huonosti meni, mutta kävi kuitenkin hyvin lopuksi, niin paina tykkää, kommentoi, tilaa jos et oo vielä. Käy muuten tykkää mun Facebook-sivusta, jos et oo vielä tehnyt sitä, koska se on siis samalla nimellä Zacker, koska siellä mä yleensä päivittelen mun uusia projekteja, mitä mä en pysty YouTubessa niinku päivittelemään, jotka ei oo siis vielä valmiita. Eli linkki pitäisi löytyä tuolta alhaalta, tuolta ihan alhaalta. Mä näen teidät kaikki ensi videossa, jos te sitä tulette katsomaan. Se on moro. Ja katsokaa kaikki meidän lyhytelokuvaa. Käy muuten tykkää mun Facebook-sivusta, jos käy muuten tykkää mun Facebook